Joo, eli minähän latasin ton Terpi-akun latasin Kymhon akun täytteen. Ja nyt on sitten minimönkiä latauksessa. Kuorma-auton lokarissahan nämä on tehty nämä. Eli Scanian lokasuoja on tämä. Scanian rekan lokasuoja löytyy tuottopaikalta ja tiedettiin sitten minkä takia se on Scanian lokasuoja. No sen takia, koska se roiskeläppä. Se oli roiskeläppä. Mut se oli niin hajon se roiskeläppä, niin me viskattiin sen mehtä sekaan, niin ajattelin, että pitäisi säästää panna tähän Terppi se roiskeläppä, Scanian roiskeläppä, mutta joo. Siinä on tunturi. 70 cc, ei 70 cc, kun siis 80 cc, 60 cc, 50, 72 cc, 60, 50. Ja tässä on AM6, eli AM6 6 vaihetta löytyy koneesta. Kilometrit on tuon verran, on kilometrejä. Joo, bensamitteri ei toimi. Kaikkihan tässä toimii. Eli on punainen. Sitten löytyy tämä, mistä mä Terpi. Valot kaikki pallaa, koska virtaa on. Kilometriä on tuon verran. Sähköremonttihan tähän on tehty. Tässä kaikki, mäpä kerron. No jarruvalohan tässä nyt toimii. Mä luulin, että se toimii, kuten toimii. Johot, kaikki. Äänimerkki. Äänimerkkihän näkyy olevan. Tuossa näkyvä äänimerkki. Joo, siinä on äänimerkki. Joo. Tuohon lasihan on taas vähän rikki. Painetta on tullut liikaa. Eturengas on aika paljon syöttänyt. Kumiakin on yrittänyt. Kumia on vähän polttanut. Tai niinku ei se savua oo. Mutta on kokeillut tuossa meidän kun asfalttilänkkä on vähän kokeillut savuutta. Kokeillut miten se savua. Joo. Pihaa muualta. Minä edellisessä päivänä lehtipuhaltimella puhalsin. Tuli puhasta jälkeen, oli puhas. Joo, mönkiä toimii, Terpi toimii, tunturi toimii, tuo minimönkiä toimii. Siinä on traktoriosat. Eli traktoristahan näitä löytyy. Työntövarsi. Tuo sisustus löytyy. Traktorin konepelti, pellit, sivupellit löytyy sieltä. Auton renkat, eli nämä täytyy sulkirenkat, tuolla nastarenkat takana. Joo, kaikenlaista tätä kyllä löytyy. Mutta tämä TP-killeri on missä? Ja TP-killeriä mä lähtis yksi päivä ihmettelin. Mitkä TP-killerillä on meillä siinä? Se on joku XXL. XXL. Ja tosiaan tässähän on reikä, eli siinähän on lommo. Tuossa on lommo mulla. Tuossa. Päällä päin, tossa missä on tuo lenkki. Niin siellä on, eli tuolla lenkissähän mulla on reikä. En tiedä minkä takia. Pakopuuttihan me yritettiin silloin yhden kerran irrottaa, niin ei se tuu irti, kun se ruuvista varmaan nyt kiertää kaikenlaista ja pakoputki mennään hirveellä kiermulla, mennään katsomaan. Herra pakoputki. Haluatteko tietää muuten mikä tässä on ollut kiinni? No tuluppa. Tähän on varmaan reikä tehty ja sitten pantu tuluppa, niin on saatu liekkiä. Bum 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 bum. Joo. Joku vantteen kokoja. Joo. Kymho on lähellä leikkaamista. Eli Kymho on leikkaamismaili. Eli tässä on 50 kevyt liikenne mobomenki. Tiiliikenne keleponen. Valot löytyy. Ja on muuten vähänkin kirkas. Traktorin työ takaa peruutus. Valona toimii talvella hyvin. Pappatunturin tuo suoja, tuulisuoja. Siinähän on halennut, kun se narrukolasi talvella, niin se halaksi. Joo, se halaksi. Joo. Ja se kummenpä. Tässähän oli eri kiinni. Nää potkasin sen kuule sievinkengellä potkasin. Kuule mäkki. Ja sinne jää. Kymhosta en luovu, Terpistä en luovu.
tämä ruuvi. Sehän on ollut katta oil minimi. Ja pyöritettiin, niin sieltähän valuu öljyä. Onko sillä nyt? On sitä vähänkin taas valuu. Tai joo, ei siinä mitään. Miten kummempaa. Mulla kaikki toimii, mutta ajovideota ajattelin, että voisi tehdä vaikka huomenna ajovideota, mutta tehdä tänään. Tää katto. Elikkä meillähän meni staattori uusiksi. 1 päivän kesti. Aijo, kun saatiin toimimaan. Elikkä bensaletkuhan tässä ei toiminut. Bensaletku ei toiminut ja... Nyt se mitään. Komia mopo. Kulukkoo varmasti sen 80. 80 saattaa maksimissaan kulukko. Tässä on 80 on vaan se lukema määrä. Elikkä 80 kulukko. Mä yritin, että kun saatais tämä liikenteeseen, niin tämähän on pahtunut tieliikenkäytössä. Kun tässä on vaan... Mä saan tän liikenteessä mun ajokortti. Arvakke mitä mä hommaan. No minä hommaan ainakin uudet käsikahvat. Uudet käsitapit. Eli nämä hommaa uudet. Samoin tännekin kun nää on kulunut. Tässä on korotepalikat jo hommattiin. No sitten tuo tiiviste pitää vaihtaa, se vuotaa. Tämä tiiviste ei tule. Joo, se ei muu. Elikkä nämä pitää vaihtaa. Tämä on ihan hyvä peili vielä. Tässäkin pitäisi olla peili, mutta ei sitä oo sinne. Mutta joo, että hyvä on vei. Joo, tosiaan niin pyöriä pitäisi hommattiin uusi tää. Tunturissa pitäisi hommata uusi pyöriä, koska mittarit on siinä sisäänajoilla myös pitäisi ajaa se 500 kilometriä. 500. Joo, tästä on tullut aika paljon videoa mun vanhalla kanavalla. Nyt mun uusi YouTube-kanava. Joo, tässä on kaikki hyvin. Ei muuta kuin tämä video menee YouTubeen, niin katsokaa tämä video ja antakaa kommentteihin tai laittakaa tykkäyksiä, niin mä teen tai tässä ajovideota. Nähdään.